Hei, tämä on Mieliforest podcast. Tämän jakson aiheena on seksuaaliterapia, mitä se on ja miten hakeutua seksuaaliterapiaan. Onko tullut eteen tilanteita sinulle, että haluaisit hakeutua seksuaaliterapiaan vastaanotolle? Oletko miettinyt, että mitä terapiassa tapahtuu ja mistä löytää sopiva terapeutti? Kerron tässä jaksossa sinulle laajemmin seksuaaliterapiasta. Suomessa on mahdollista hakeutua seksuaaliterapiaan julkisella sektorilla, yksityisellä sektorilla ja myös mahdollisuuksien mukaan työterveyden kautta. Suurin osa terapiasta tapahtuu itse maksavana asiakkaana. Olen myös kuullut, että osa työterveyssopimuksista tarjoaa seksuaaliterapiaa, joten kannattaa tätä kautta hyödyntää, jos se on mahdollista. Pääsääntöisesti internetin välityksellä löytyy seksuaaliterapeutteja. Kirjoittamalla Googleen löydät useita palveluntarjoajia. Valikoima on nykyaikana kattava ja sieltä sen oikean seksuaaliterapian löytäminen voi viedä aikaa. Kannattaa tähän kuluttaa jonkin verran aikaa ennen kuin otat yhteyttä ja löydät sen sopivan. Riippuen terapian hakeutumisen syystä, usealla osalla terapeuteista on erilaisia erityisosaamisia. Myös osa psykoterapeuteista on erikoistunut seksuaalisuuteen. Kuten itse seksuaaliterapeuttina olen lisäkoulutuksella syventänyt osaamistani seksi- ja pornoriippuvuudessa, videopeliriippuvuudessa ja kinki- ja BDSM-aiheessa. Kuten itsekin ja monet muut terapeutit ovat kertoneet kotisivuillaan erityisosaamisistaan. Monet terapeutit ovat julkaisseet itsestään esittelyvideoita erilaisissa somekanavilla, kuten Instagramissa ja TikTokissa. Näitä kannattaa seurata. Terapeuttien hinnoittelussa on eroja. Yleensä erityisosaaminen näkyy hinnassa. Joten uskon, että löydät sopivan seksuaaliterapeutin, kunhan käytät siihen hieman aikaa. No, mitä seksuaaliterapiassa tapahtuu? Tästä siitä seuraavaksi. Riippuen palveluntarjoajasta eli terapeutista, hän lähettää sinulle ohjeet, että miten tulla vastaanotolle, kunhan olet ensin tehnyt sen varauksen. Terapia voi käydä lähivastaanotolla tai etävastaanotolla. Mieti, että kumpi sinulle tuntuu parhaimmalta ratkaisulta. Ehkä aluksi etävastaanotolla voi asian esiin tuominen tuntua helpommalta. Terapiaistunnon pituus on yleensä 45-60 minuuttia, riippuen palveluntarjoajasta. Mutta pidempiäkin aikoja on saatavilla, varsinkin jos haluaa käydä pariterapiassa. Terapia tosiaan voi käydä yksilönä tai parina. Pariterapiaa varten on hyvä varata se 90 minuuttia aikaa, jotta asiaa pystyy käsittelemään laajemmin ja molemmille jää enemmän aikaa sitten asioiden esiin tuomiseen. Usein käytetään sekaisin käyntejä, eli yksilö- ja pariterapia, koska pariterapiassa ei välttämättä molemmat pysty kertomaan puolisolleen ihan kaikkea ja jää sitten paljon asioita tietämättä terapeutin näkökulmasta. Tietenkin pitää muistaa vaitiolovelvollisuus, että mitä voidaan sitten keskustella yhdessä pariterapiassa. Itse teen etävastaanottoa pääsääntöisesti ja moni asiakkaani on tykännyt tästä, että terapia voi osallistua esimerkiksi kotisohvalta käsin ja ei tarvitse lähteä ajelemaan toimistolle.
No, ensimmäisellä vastaanottokerralla ei juurikaan tehdä vielä terapiatyötä. Silloin käydään läpi asiakkaan taustaa, terapian hakeutumissyytä ja suunnitellaan terapiakäyntejä. Tämä on terapeuttikohtaista ja myös jokaisella asiakkaalla on omat tarpeet ja tavoitteet. Myös ensimmäisellä kerralla sovitaan yhteisistä pelisäännöistä eli luottamuksesta. Kerrotaan vielä vastaanottajan maksut, vaikka tämä näkyy varausta tehdessä. Ja miten terapiaistunnoissa tehtävät kirjaukset tapahtuu. Osa terapeuteista käyttää sähköisiä potilaskertomuksia ja osa tekee lyhyitä muistiinpanoja. Mutta näistä myös kerrotaan ensimmäisellä kerralla. Ja varsinkin jos tekee muistiinpanoja, niin se myös tuodaan esille, että ne tuhotaan sen jälkeen, kun terapiasuhde on päättynyt. Jo heti ensimmäisestä kerrasta lähtien luodaan luottamuksellinen tila, jossa asiakkaan on turvallista olla. Turvallisessa tilassa on terapiasuhteessa yksi tärkein asia. Terapiahan on pitkälti asiakaslähtöistä. Terapeutti on tukena, mutta suurimman osan työstähän asiakas tekee itse. Jos asiakas ei sitoudu terapiaan, hän ei sitä hyödy niin paljon kuin olisi mahdollista. Ensimmäisellä kerralla myös terapeutti kuuntelee asiakasta ja hahmottaa, että mitä aiheita tullaan asiakkaan kanssa käymään läpi. Riippuen syystä terapiasuhde voi kestää kuukausia tai jopa vuosiakin. Tämä on täysin riippuu asiakkaan seksuaalisesta ongelmasta. Ja tosiaan huomioi tässä vielä se, että ensimmäisellä kerralla ei tehdä vielä seksuaaliterapiaa. Eli ei kannata odottaa ihmeparantumista heti ensimmäisellä kerralla. No, heti ensimmäisellä kerralla olisi hyvä jo suunnitella jo seuraavan kerran ajanvarausta, joka olisi hyvä tehdä esimerkiksi viikon tai 2 viikon päähän. Tällä tavalla terapiasuhde on tiivistä, onnistuvaa ja myös tehokasta. Seksuaaliterapia ei ole vain seksuaalisuuteen liittyvien asioiden käsittelyä. Terapia on kokonaisvaltaista, jossa otetaan huomioon asiakkaan koko elämä, ihmissuhteet, psyykkinen ja fyysinen vointi. Joten seksuaalisuus on kokonaisuus. Jos jokin osa-alue ei toimi kunnolla, se näkyy tässä kokonaisuudessa. Voi tulla helposti mielialan muutoksia, uupumusta tai väsymystä. Ei jaksa töissä ja on hankaluuksia arjessa. Oletko ajatellut tätä, että miten suuri vaikutus seksuaalisuudella on itseesi? No mitä sitten seuraavilla terapiakäynnillä tulee tapahtumaan? No terapeutin kanssa aletaan käydä syvemmin läpi asiakkaan terapian hakeutumisen syytä. Terapeutti voi jo heti alusta lähtien käyttää erilaisia menetelmiä, millä voidaan ruveta tutkimaan juuri sitä syytä, että minkä takia hän on hakeutunut terapiaan. Menetelmiä on useita, mistä valita. Ja ammattilainen osaa valita se oikein, mistä asiakas hyötyy parhaiten. Itse olen käyttänyt aika usein apuvälineenä seksuaalianamneesin käyttöä. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että käydään läpi asiakkaan seksuaalihistoria melkein vauvasta asti nykyisyyteen. Sieltä voi nousta esille herkästi tärkeääkin tietoa, että mikä on saattanut aiheuttaa tämänhetkisen ongelman ja tilanteen. Esimerkiksi lapsuuden trauma, vanhempien riidat, alkoholin käyttö perheessä
tai tunteettomuus. Näillä voi olla suuri merkitys kasvavalle ihmiselle. Huomioitavaa on se, että mitä on lapsuudessa tapahtunut, niin sillä on kauaskantoiset lonkerot ja ne vaikuttavat aikuisena moneen asiaan. Esimerkiksi aikuisena ihmissuhteiden luominen tai sosiaaliset pelkotilat voivat heijastua lapsuudesta. No, otan tässä yhden asiakasesimerkin esille. Pornoriippuvuuden. Tämä on minulle yksi niistä tärkeimmistä aiheista, joiden asiakkaiden kanssa työskentelen. Lapsena esimerkkiasiakas ei ole saanut huomiota, ei ole saanut hellyyttä, empatiaa vanhemmilta, kokee yksinäisyyttä ja surua tästä. Ei ole mitään keinoja hallita näitä suuria tunteita, kunnes hän löytää vanhempien pornolehdet. Tämä lohduttaa häntä, tämä vie ajatukset pois negatiivisista tunteista. Hän oppii nopeasti itsetyydytyksen tuoman hyvän olon tunteen. Ja kun hänelle tulee huono olo, hän hakeutuu pornolehtien piiriin itseään tyydyttäen. Mieli on tosiaan mielenkiintoinen ja se haluaa koko ajan lisää, eikä tyydy enää samaan määrään. Joten pornon määrä tulee kasvamaan ajan saatossa. No, miten tämä tässä näkyy? Asiakas on saattanut vuosien aikana yrittää päästä eroon pornosta ilman siitä onnistumatta. Mutta ei ole löytänyt keinoja, ei ole hakenut apua, ei ole kertonut kenellekään, pitänyt asian omana tietona. Miksi juuri pornolehdet on ollut se hänelle se apu, kun on ollut surua, ahdistusta? Voidaan sanoa, että porno on turvallinen, luotettava siitä näkökulmasta, että porno ei petä sinua millään tavalla, se antaa sinulle tyydytyksen. Vai mitä olet mieltä? No, pornon kautta saattaa asiakkaalle, henkilölle muodostua tietty nais- ja miesihanne. Hän saattaa nähdä ihmiset seksiobjekteina. Seksi on tärkeämpää kuin suhteet ja rakkaus. Hänen on vaikeaa luoda kestäviä ihmissuhteita. Tietty ihanne voi myös aiheuttaa sen, että ei osaa hakea muunlaisia ihmisiä. Porno vie häneltä paljon aikaa elämässä. Jatkuva miettiminen, suorittaminen, salaaminen ja häpeä vievät paljon voimia. Hän ehkä suoriutuu työstä normaalisti, mutta kaikki muu voi jäädä pois. Porno on syrjäyttänyt kaiken muun. Hän ei tosiaan osaa hakea itselleen apua. Ja paljastuessaan ystäville, sukulaisille tilanne saattaa kärjistyä ja silloin vasta tajuaa hakea apua. Porno- tai seksiriippuvuus asiakkaan kanssa, tämän asian käsittely saattaa viedä pitkään ennen kuin hän osaa hakea apua tai saa apua terapiasuhteessa. No, miltä tämä sinulle kuulostaa? Löydätkö itsesi tästä tilanteesta tai jonkin ystävän, tutun tai työtoverin? Mutta niin pornoriippuvuus, kuten syömishäiriö, mielialaoireet tulevat nuoruudesta ja lapsuudesta. Moni nuori kärsii mielialaoireesta nykyaikana ja tuntuu siltä, että määrä vain lisääntyy. Myös suomalaisten ylipaino on ongelma. Huomioon myös päihteiden käyttö. Miksi me juomme tai käytämme huumeita?
No siksi, että haluamme itsellemme hyvän olon ja unohtaa kaikki elämän ikävät asiat. Seksuaaliterapiassa käytetyistä välineistä on paljon hyötyä asiakkaille havainnoimaan itseään ja ongelmien hoitoa. Itse käytän myös erilaisia lomakkeita seksuaalianamneesin lisäksi, joilla saadaan selvitettyä asiakkaan taustaa. Varsinkin riippuvuus asiakkaiden kanssa on ohjelma käytössä, jossa herätellään asiakasta, että mitä riippuvuus on, miten sitä hoidetaan ja mitä elämä on ilman riippuvuutta. Moni lomake sopii hyväksi kotitehtäväksi istuntojen välille. Se pitää asiakkaan mielessä asiat ja pystyy sitten omalla ajallakin käsittelemään asioita. Olen esimerkiksi antanut kotitehtäväksi päiväkirjan pitämistä, podcastien kuuntelua tai jotain muuta, mikä helpottaa riippuvuuden tunteita ja ajatuksia. No, tässä muutama esimerkki, mitä apuvälineitä voi käyttää terapiassa. Kuvakortit, havainnekuvat, äänikirjat, podcastit, videot ja niin poispäin. Näitä on hyvin paljon. Terapiaistuntojen aikana on hyvä välillä pysähtyä tarkastelemaan, miettimään, että miten olemme edistyneet ja onko vielä asioita käsiteltävänä ja miltä nyt tuntuu tällä hetkellä. Tässä tilanteessa voidaan asiakkaan kanssa miettiä yhdessä, että miten terapia jatkuu. Jos tässä vaiheessa tuntuu asiakkaasta jo siltä, että hän on edistynyt runsaasti ja pystyy jo elämään tilanteen kanssa, niin terapiasuhdetta voi ruveta päättelemään siihen. Huomionarvoista on se, että asioiden käsittely jatkuu pitkään vielä terapiasuhteenkin jälkeen, että vaikka terapiasuhde on päättynyt, niin hänelle on saattanut jäädä siitä paljon avaimia käytettäväksi, jolla ylläpitää sitä parantumista. Tämä on Mieliforest podcast. Aiheita seksuaalisuudesta. Toivotan tässä vaiheessa hyvää kesän jatkoa ja seuraava podcasti on sitten noin parin viikon kuluttua.